Vuoksi. Tuossa on Vilma. Ja mä oon Noora. Tule kuvaan. Tulee. Tässä on mun piha. Kaikki on nää mun roskikset. Passilaatikoita. Mulla ei oo mitään aihetta tähänkään. Tää sitten mun eka vlogivideo. Jee. Kaikkialla on ihmisiä. Tää on mun piha. Vaan. Ehdottakaa mulle sitten videota, mitä teen. Ai niin tossa en postaa. Tää on tosi järkevää. Kaikki on kahto, se on kuvannut tuon verran. Niin mun yksinäinen elämä. Enkä mitään itsestäni, te saatte kysellä itse. Kommentoikaa jonnekin outoon paikkaan. Mitä? No en varmaan nää menee kumpaan tois. Tää vieläkin luulin, että painan jotta kylmä on sormilla. Esitellään vaikka pihaa. Niin, tää ei oo kyllä mun piha, tää on. Mä asun tuolla päädyssä rivitalossa. Kylmä. Kuinka moni rupee kahtomaan sitten näitä? Yksi. Jee, sekin on hyvä. Edes yksi tilaaja, niin se on jo jotain. Niin, ja se oli minä. Ja se on mun kaveri Vilma. Niin, välillä pitää kahtata kuvaksi. Vaikka ei tää ylläs pyssätä iteksi ihan. Piti tulla tänne järven lähelle. Tässä aihekin tässä mun videossa varmaankin. Tuolla on järvi. Kokeneet kuvaa. Jee. Kun en keksinut. Oho. Akku on vähän loppuussa. Mutta ei se punaisessa oranssilla. Lili. Punainen biitti jaettu. Kukaan ei katso, naapureita kulkee tuolla. Ne eivät halua varmasti mun video. Noin, missä lähtiin? No. Tää on tämmönen tylsä aloitusvideo. Mä oon tylsä. Tämän jälkeen kukaan ei tilaa mua katsoa tämän ekää videosta. Mulla on tylsiä videoita, kukaan ei halua tilata. Paineet iskee. Mä kun mä itseni alapäin. Tosi kiva. No. Kokkelti sitä tätä. Ruvetaan kuvaamaan. Naapurista. Jui. Tuota ei sit. Koetta rekisterit kaikissa. No ei vaan. Teemme. Tuolta näkyy rekisterit. Sitten muuten näkyy naapurit. Mennään tähän. Kiertään päiväkouluun. Tuolla on naapuri. Se on meidän nautalli. Noin. Nyt tehdään. Oliko naapurit kahtoo, kun mä kuvaan itseäni. Ai, mitä? No, tehdään tästä 10 minuutin pätkä. Ja kaikki haluavat katsoa tämän loppuun. Mä muuvin. Tää on sitten lyhyt aloitusvideo. Niin. Kuvaan itseäni.
en varmaan tänään 19 videokuvata, kun ei ole aihetta. Kommentoikaa jotakin kysymyksiä ja joskus tein jonkun kysymysvideossa tehdään kysymyksiä. Niin, ja ehdottakaa jotakin videota, mitä haluatte minun tekevän. Mutta en mä... Olisikohan huomenna kuvata My Day? Mä oon aina naapureitakin on ikkunoissa, hehehe. Tuolla naapurilla, hehehe. Tuolla kulkee ihminen. Sieltä tulee toinenkin niin. Onneksi tämä ei ole niin tarkka, että tämä se on kuvannut ja se on 6 minuuttia. Lopetetaan 7 minuutin kanssa. Niin. Siinä näkyy se laskija. No mitä mä muuta nyt tässä? No nimeni on siis Noore. Tossa on kaverini Vilma. Mai. Niin. Jee. En kerro muuta. Tosta itse kysellä mitä haluatte tietää minusta. Sitten. Missä asut? Roskiksessa. Joo. No, oliko se tuo? Varmaan hyvä, että ne joitakin kahta, kun mä koko ajan välissä kovaa. Mä tiedän, että onko mä tässä kuvassa vai en. Jee. Aika outoa kävellä täällä pitkin pihaa häätä kamera käyssä, joka on kuvaamassa minua. Kaikki varmaan kahtoo. Mitä toi tekee? Kohta voisi varmaan lopettaa. Niin se on jo 7. No, mistä lopettaa? Kysymyksiä, kiitos. Kommenttilaatikko. Niin, ja ehdotuksia videoihin. Mistä tämä nyt pysähtyy tuosta?